Jumalan rauhaa teille kaikille. Täytyy sanoa, että ainakin mä oon pitänyt, että me ollaan saatu jo kuulla paljon hyviä todistuksia, hyvää Jumalan sanaa. Ja ainakin itsestä tuntuu, että ollaan saatu virvoittua tänä iltana yhdessä. Ja tietysti aina tällä paikalla toivon, että ei itse lässätä kauhean paljon sitä, mitä ollaan jo saatu kokea, mutta kyllä näissä hengellisen elämän ja seurakuntatyön kuhioissa on vaan sellainen juttu, että enemmän ne riippuu Jumalasta kuin meidän onnistumisesta. Ja se on mun mielestä hyvin turvallista. Tuo joitain kuttujakin on ja monia, ketä en tunne, niin nimi on tosiaan Kallioniemen Espo. Ja tuun tuolta Porin baptistiseurakunnasta siellä. Tinon tapaan on itsekin saanut kasvaa oma lapsuuteni ja nuoruuteni. Ja mä sain 95 vuonna antaa itse elämäni Jeesuksen käsiin. Mä olin silloin sellainen 13 siinä vuonna täytin, että ei ollut niinku kovin suuria ihmisten mielestä ehkä asioita tuotavana Herralle, mutta yhtenä iltana kotona kokouksen jälkeen tuli voimakas synnin tunto, vaikka voi ajatella, että mitä sellaisella kuudesluokkalaisella pojalla on suuria syntejä sydämellä, mutta kyllä Herra vaan omaksensa haluaa niin aikuisia kuin lapsia. Ja sain siinä iltana pyytää vanhempia rukoilemaan mun puolesta, ja siitä lähti käyntiin mun uskonelämäni. Ja omasta erinomaisuudesta ei voi todistaa eikä kertoa, mutta siitä, kuinka uskollinen ja hyvä meidän Jeesus on, siitä hänelle pystyy antaa kunnia, että hän on ollut mukana ilohetkissä, ollut mukana suruhetkissä. Ja me saadaan tänään yhdessä katsella hiukan raamatusta muutamia kohtia. Tässä apostolien tekojen 14. luvussa, mä en tätä koko lukua suinkaan lue, mutta tästä mulla on vähän mainittain alusta. Paavali oli julistusmatkallansa ja ne Lystrassa kohtas miehen, mikä oli ollut rampa ihan syntymästä saakka eikä ikinä kävellyt. Ja tässä jakeessa 9 sanotaan, että tämä mies kuunteli Paavalin puhetta ja Paavali loi hänen katseen ja näki, että hänellä oli usko, että hän voi tulla terveeksi. Niin Paavali sitten sanoi tälle miehelle, että nouse pysty jaloillesi, ja kun kansa näki, että tämä rampa lähti kävelemään, niin tuossa niin kuin hiukka viittasi siihen, kuinka valhettakin pyrkii olemaan aina mukana tässä maailman menossa, niin nämä Lystran asukkaat rupesivat sanoa Barnabasta Seulukseksi ja Paavalia Hermeeksi, ne otti kreikkalaiset jumalat esiin sieltä ja alkoi näitä miehiä korottaa ylemmäksi kuin tavalliset kansalaiset. Mutta nämä, mikä on tämän oikein sanomani ydinkohta, niin on tässä mitä Paavali sitten näille, joka heitä rupeaa jumalvoimaan toteen jakeesta 15 eteenpäin. Eli Paavali ja Barnabas sanovat näin. Miehet, miksi te näin teette? Mekin olemme ihmisiä yhtä vajavaisia kuin te, ja me julistamme teille evankeliumia, että te kääntyisitte noista turhista jumalista elävän Jumalan puoleen, joka on tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on. Menneiden sukupolvien aikoina hän on sallinut kaikkien pakanaivaltaa omia teitänsä, ja kuitenkaan hän ei ollut antamatta todistusta itsestään, sillä hän on tehnyt teille hyvää, antaen teille taivaasta sateita ja hedelmällisiä aikoja ja raviten teidän sydämenne ruoalla ja ilolla. Tuossa sanottiin, että menneiden sukupolvien aikana kukin on saanut vaeltaa omia teitänsä. Ja niinhän se on meidänkin kohdalla, että se seuraavaanko me Jeesusta vai kuljetaanko me tämän maailman rienoissa ja sen kaiken sen mukaan, mitä tämä aika meidän eteemme tuo, niin hän on meidän oma valintamme. Jos me tahdotaan olla seuraamatta Jeesusta, jos me tahdotaan tehdä syntiä, hän sallii sen meidän tehdä. Mutta kuitenkin on niin, että hän ei meille itse kuullekaan ollut antamatta todistusta siitä, mitä hän voi tehdä meidän elämäämme. Tiedättekö, tuossa kun Hilkka viittasi siihen lapsiin ja nuoriin, niin mun täytyy sanoa, että mä oon vasta aikuisena ymmärtänyt, mitenkä valtavan siunattua oli se, että sai lapsena ja nuorena olla leireillä, olla pyhäkoulussa. Täällä olla yksi entinen pyhäkoulun tärkeä, jos ymmärsin oikein. Niin.
mä arvostan sitä oikeastaan vasta aikuisiellä todennut sen, että miten siunattua on olla jo lapsena saada kosketus siitä, mitä elävä Jumala voi tehdä ihmisen elämässä. Pikkupoikana kun istu siellä rukoushuoneen penkissä, välillä tietysti pelattiin Tinoja muiden kanssa palloa tai jotain muuta oltiin pihalla, mutta oltiin salinkin puolella varmasti ihan riittävän määrä. Niin ei aina ymmärtänyt sitä, mitä selät ja kädit Vaasas pääpunaisella täältä puhujan paikalta. Se joskus meni sillä, että ei ymmärtänyt yhtään, mistä juttelen, mutta sen ilmapiiri ja semmoisen Jumalan läsnäolon ja pyhän hengen vaikutuksen pystyy aistimaan kyllä hyvinkin pieni lapsi. Ja sen takia aina siunaa se, että kun näkee monissa paikoissa, että on lapsia, ketkä käy rukouksissa vanhempiensa mukana, niin aina tulee mieleen se, että tuollaista voi mullakin joskus omassa lapsuudessa. Ja tässä kun nämä miehet sitten sai kertoa tämän näille, että Jumala on kautta aikojen antanut todistuksen omasta voimastansa, niin tässä sanottiin, että he vaivoa saivat hillittyä niin, ettei nämä ruvenneet nämä Lystran asukkaat uhraamaan heille ikään kuin jumalillensa. Mutta sitten kävi niin, että he kohtas siellä vastustusta, tuli ihmisiä, jotka suostutteli kansan puolellensa, ja Paavali ja Barnabas saivat kivitystä osakseen ja kaikella lailla pahoinpitelyä ja pahaa kohtelua. Niin tässä, mikä sanotaan 14. luvun jakeessa 22, kun oli palannut tältä reissulta, niin sanottiin, että he palasivat opetuslasten keskelle ja vahvisti opetuslasten sieluja ja kehotti heitä pysymään uskossa ja sanoivat, monen ahdistuksen kautta heidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Mä oon aina henkilökohtaisesti kammannut semmoista evankeliumia, missä luvataan maat ja taivaat ihan tässä, että kaikki voi toteutua ja kaikki mitä haluat, niin tapahtuu. Eikä ole kipua eikä vaivaa ja ahdistusta millään lailla. Sehän on totta, että Jeesus on antanut meidän synnit anteeksi ja hänessä voi sanoa, että päämäärä on sellainen vaikka, että siellä ei ole kipua, ei vaivaa, ei tuskaa eikä ahdistusta. Mutta kyllä tämän matkan aikana me ihmiset sitä monta kertaa silti joudutaan kokemaan. Ei olla vapaita tämän maan vaivoista, mutta se, mitä voin sanoa tämän 20, onko se nyt sitten 24 vuotta, kun aikaa siitä 95, niin tällä kokemuksella mä voin sanoa sen, että Herra ei jätä omaansa pulaa missään olosuhteessa eikä missään tilanteessa. Välillä on niin, että tuntuu, että seinä kaataa päälle ja ahdistaa ihan kunnolla, mutta kyllä Jumala pitää huomioon omasta lapsestansa. Hän ei salli meitä, niin kuin Raamattu sanoo, hän ei salli meitä kiusattavaa yli voimiemme, ei koeteltavaa yli voimiemme. Joskus me joudutaan kyselemään sitä, että Herra, miksi me ollaan näissä tilanteissa, miksi käy näin ja miksi on tällaista. Vastauksia ei välttämättä saada tässä ajassa, mutta se Jumalan voima arkipäivän elämässä on saatavilla jo tässä ajassa ja ihan joka päivä meidän kanssamme. Tässä nämä vahvisti opetuslapsia sillä, että näiden ahdistuksenkin kautta se matkan päämäärä on kuitenkin päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mä oon miettinyt sitä, kun on joidenkin työkavereiden kanssa jutellut joskus, niin ei nekään, vaikka eivät uskossa ole, niin ei ummista silmiään siltä, miltä tämä maailma meillä näyttää, niin mä vaan yksi kertaa yllätyin ja huomasin siitä, että kyllä se sanankohta, missä sanotaan, että ihmiset oikeasti pelkää, mitä maanpiiriä kohtaa, niin kyllä se pitää paikkansa. Ja siihen pelkoon ja epävarmuuteen, niin ainakin itsellä on sellainen sydämen palo, että voi jos me uskovat ja seurakunnat eri puolilla, missä olemme ja vaikutamme, jos me saataisiin olla viemässä edes ripaus toivoa siitä, että Jeesuksessa on elämä tarjolla, hänessä on syntien anteeksi saaminen ja jokaikkinen elämä ihan käden ulottuman päässä, niin se on ollut semmoinen mun oman sydämen rukous ja toive, että saisi syttyä palaamaan siitä Jumalan tulesta, mistä me laulettiin tuossa alussakin. Ja se, että Jumalan henki saa meitä sytytellä, niin
se lähtee mun ymmärtääkseni ennen kaikkea niitä asenteista, että me halutaan etsiä Herran kasvoja ja me halutaan itse kohdata häntä. Ja sen jälkeen me saadaan huomata se, kuinka hän vaikuttaa meissä tahtomista ja vaikuttaa meissä tekemistä, ohjaa meidät oikeaan paikkaan oikeaan aikaan. Ja aina se ei tarvitse tarkoittaa sitä, että saarnataan joka nurkalla tai jotain muuta vastaavaa, mutta joskus yksikin sana lähimmäiselle oikeaan aikaan voi olla ratkaiseva. Ja tästä sydämen palosta haluan kertoa semmoisen esimerkin, kun tuossa huomenna on yhden iäkkään saarnamiehen muistotilaisuus ja hautajaiset Nokialla. Semmoinen 91 vuotta ehti täyttämään hän ennen kuin nukkui pois. Tuossa varmaan 4 vuotta sitten oltiin yksissä kokouksissa tuo Jämijärvellä. Oli semmoinen syyskonferenssi, siinä oli useampia kokouksia Jämijärvellä. Ja siinä väliajalla, siis tuo veli oli silloin jo pitkälle yli 80, niin hän vinkasi mun luokseen ja kysyi minulta neuvoa, kun oli silloin hänen elämänkertakirjansa tulossa, niin tämmöinen naapurin käydessä kysyi vähän vinkkiä ja ohjeita ja opastusta. Ja mä auttelin siinä, vastailin kysymyksiin ja neuvoin, mitä osasin. Ja siinä ohessa tämä saarnamies sitten sanoi mulle, että hän meni tuolla Nokialla seurakunnan vanhemmiston puheenjohtaja juttusille. Ja tuo, olisiko kysymään, että olisiko vielä joku osa-alue ja tämmöinen seurakuntatyön muoto, missä hän olisi palvellut Herraa. Meidän siinä miettii, että niin, toi kaveri, kun uskoo 8-vuotiaana, lähti evankeliumia saarnaamaan alle parikymppisenä, oli lähetystyössä. Ja vielä yli 80-vuotiaana, kun hän sanoi itse näin sanoa, että se sama tuli, mikä syntyi silloin lapsena, pikkupoikana sydämeen, se palautteen. Hän on perinteinen hoitaja, mutta se on niin semmoinen yhdenlainen päämäärä omassa elämässä, että jos et sivuisi tuota liikkiä, saisi palaa muu kuin sen haltu. Koska kaikkeen ahdistukseen ja toivottomuuteen meillä on kuitenkin vietävä sanoma. Maailman paras uutinen siitä, että Jeesuksessa löytää ihminen, löytää rauhan sielullensa ja toivon paremmasta. Ja tämä on ollut se mitä me ollaan haluttu seurakunnan osalta seurakunnan jäsenistä välittää teille tänä iltana. Ja otetaan todesta se, mitä me raamatusta luetaan ja mitä me kokouksissa kuullaan, kun Jeesuksesta julistetaan. Hän tahtoo olla meidän paras ystävämme ja hän tahtoo olla meille juuri sitä, mitä Raamatun lehdillä voidaan lukea. Ne ei ole asioita, mitkä on mahdottomia tämän ajan keskellä, vaan kyllä mä uskon, että Herra tahtoo ilmestyä meille, teille täällä Kankaanpäässä, meille Porisedässä, Satakunnassa, missä nyt ollaan ja vaikutetaan. Uskon, että Jumala haluaa sytyttää evankeliumin liekin palaamaan kirkkaan, niin kuin se on tähän asti palaa. Mitä pois ottamatta siitä, kuinka hyvin se on palannut tähänkin asti, mutta mä uskon, että Jumalalla on varaa antaa meille parempaa. Silloin sitä teille kaikille.